Ilmakiituri! Hei, paha! On pieni lesitown, nyt kaupunki huoleton. Robi Rähmä juoneet mielessään, on Sportacus voittamaton. Stefani kun saapui, niin jo ystävät uudet hän sai. Nyt kaikki yhdessä olla voi, ja siitä vasta riemu alkaa. Täynnä toimintaa aina Lazy Town, ja mikään ei oo mahdottomuus. Robin rähmäilyt. Mia! Eiköhän vilkaista. Pormestari, siinä on rullalauta! Rullalauta! Eihän tässä mitään ole. Voit, Sigi. Arrasin! Mikäs toi on? Ai ja tämä, se on pokaali. Pokaali? Se luovutetaan vuoden henkilölle tänään kello 5. No, kuka sen pokaalin saa? Kuka? Mutta enhän minä sitä voi kertoa. Se on salaisuus. Minä en paljasta. En kerro. En voi paljastaa, että se on Sportacus. Sportacus? Mitä? Hiljaa, Ziggy. Ole kiltti, älä kerro salaisuutta kenellekään. Mut eikö Sportacus voita joka vuosi? No niin, voittaa. No niin, voittaa. No, minä teen nyt lopun siitä. Onkin jo aika jonkun todellisen tyyliniekan voittaa vuoden henkilön palkinto. Olipa tyylikästä. Hei setä, mitäs nyt? Valmistaudun vuoden henkilön palkitsemisseremoniaan, joka on tänään 5. Hyvä! Mutta en paljasta, kuka voittaa, joten älä kysy. Okei. No Sportacus! Oi, minä tein sen taas. Voi ole kiltti, äläkä kerro kellekään, voi. Ei huolta, en kerro. Nähdään! Mutta minä saatan! Minua ei epäillä tässä valeasussa. Kukaan tuskin epäilisi postilaatikkoa. Loistavaa! Täytyy mennä lähemmäs. Elä. Liikaa. Hei, pormestari! Taas lapset! Juhli! Voidaanko me olla jotenkin avuksi? Kiitos. Minä vain valmistaudun ojentamaan palkinnon vuoden henkilölle, joka muuten on Sportacus. Oi ei, minä tein sen taas! Herkinen! Sportacus! Tätä ei pilata! Hei, Sportacus! Wow! Onpa iso pokaali. No niinpä on. Kukahan sen saa? Enpä tiedä. Kuka tietää? Pormestari hiljaa! Voinko mä auttaa? Ei, kiitos. Joo. Kissanpoika on taas puussa. Nyt mä menen. Nähdään! Hei, Sportacus!
Spartacus voittaa! Oi sentään. Olipa lähellä. Joo, liian lähellä. Mitä? Onko tuo kuperkeikalla yötä päivää? Sun pitää olla varovaisempi. Ainut syy siihen, että Sportatörttö voittaa vuoden henkilön palkinnon, on se, että hän auttaa toisia. Auttaa. Auttaa. Auttaa, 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 auttaa. En voi katsoa. Ei, ulkona on apina ja se soittaa trumpettia. Trumpettia? Se on pakko nähdä. Missä? Missä se on? Missä? Näkyykö mitään? No mitä? Ei siellä mitään ole. Ei. Narrasin! Se oli hauskaa vai? Ziggy, sun temput ei naurata. No, mitä varten mä sit hekotan? Koska sinä olet outo. Niin. Sitä varten. Kuka muu pitää suklaata alushousuissaan? Mut en mä pidä suklaata alkkareissa. Sehän oli vaan vitsi. Vitsi. Miksi se lopeta? Mitä minä enää voin? Hei, olen naamioitumisen mestari. Verhoudun mä naamioon. Siinä mestari mä oon. Mennä voima joka paikkaan. Tunne toiset mua ei lainkaan asuissain. Onhan satumaista, kun voi tehdä kaikenlaista asuissain. Naamioitumisaika! Jokainen voi mennä lankaan, osaan kyllä huiputtaa. Olla voi kuka vaan, mikä milloinkin huvittaa. Hei! Jos mua etsitään, niin pois mä katoan vaan. Asun vaihdan ja mua et tunnekaan. Taiteen tästä tehnyt on. Kätkeydyn vaan naamioon. Vehkeilen ja oon mä kiero. Valepuvun alla liero piileksi. Mä sua huijaan, sekä kieroilen ja puijaan. On lisko hirmuinen, karjunnankin hallitsen. Uskot sen? Vaikka joudun tanttuun. Jos mua etsitään, niin pois mä katoan vaan. Asun vaihdan ja mua et tunnekaan. Siinä mestari mä oon. Olen niin hyvä. Olen niin hyvä. Mutta miksei hyväkään naamiointi tehoa Sportakukseen? Olen kokeillut kaikkea. Popot. Hyppeli hop, hyppeli hop. Olkaa oikein hyvä. Ei toiminut. Kanuna. Tulta! Ei toiminut! Ole tarkkana! Riksin olkapalan hämähäkki!
eikä haluaako joku namia? Haluaako kukaan? Mä tajuun. Niitit! Kuopat! Naamioinnit! Harkkikone! Auttakaa! Apua! Ai! Ja hukkaan menin. Hetkinen. Miten jos se pannaan yhteen? Tonttu ei ikinä selviä siitä, jos kaikki temput sulautetaan yhteen ja tehdään samaan aikaan. Toffe! Minä olen nerokas! Hai, Fidelity! Ho! Lopultakin pääsen eroon siitä sporttitontusta ikin ajoiksi! Mutta nyt tarvitaan uusi naamio. Loistava! Oh! Haha! Muu! Sportakus Raasu, hän kun ei syö karkkia. No, onpa sääli. Mitä? Aika panna häijysuunnitelma täytäntöön. Sportakus, tuletko leikkimään? Stefani, kaverit! Kaverit! Mä häijyn lehmän kaiken maailman vehkeiden kanssa ja se on just nyt tuolla. Ja sä haluat meidän pysäyttävän häijyn lehmän ennen kuin on liian myöhäistä. Just oikein meni. Tää ei oo enää kivaa. Niin. Hyvä on. Jos te ette auta mua selättämään sitä häijyä lehmää, joka aikoo kaapata kaupungin, niin mun täytyy sitten tehdä se yksin. Ha! Hei! Mä kuulin ton. Ha! Ne ei usko mua. Ihan varmasti mä näin lehmän. Menen piiloon. Oi, ei hyvältä näytä. Mun on haettava toiset. Oi. Hetkinen, täällähän on pimeää. En näe täältä Sportakusta. Pitää löytää toinen paikka. Ei, kaveri. Tää teidän on nähtävä. Tuolla on postilaatikko ja se on elävä. Ja siitä koituu vielä paljon harmia. Just joo, Kaiken lisäksi sen sisällä on puhuva lehmä. Ziggy, jos sä aina höpiset, kohta kukaan ei usko sua. Anna mä todistan sen, please. Okei, mä tuun ihan kohta takas. Mä voitan! Stefani, tuu jo. Meillä on tehtävä. Mä voitan sen! Mä voitan Stefanin! Tiku, se lähti. Stefani lähti. Ziggy, täällä ei oo mitään lehmää. Missä se on?
Ziggy, tää ei oo enää hauskaa. Joo, mut mä lähen. Mä näin lehmän! Stefani, oota! No, nyt tämä on valmis. Ne tuli! Jaa, no, oliko kiva jutella puhuvan lehmän kanssa? Ei siellä mitään ollut. Mut se oli... Ziggy! Hyvä on. Ei kannata. Ups. Hyvä, kas niin. Käyn makulleni. Odottamaan Sportakusta. Hän ei ikinä tunnista minua tässä naamiossa. Anteeksi! Anteeksi, herra lehmä! Mene pois, poikanen. Lehmälle juttelu ei käy. Sä aiheutat aika lailla harmia, häiskä. No en aiheuta. Aiheutathan, mä kuulin sut. Hyvä. No siinä tapauksessa voinkin aloittaa sinusta. Ha? Ei. Joku on pulassa. Sä oot tosi häijylehmä. Sun maito on taatusti hapanta. Mistä luet smetanan tulevan? Koneestako? Apua! Apua! Hyvä. Huuda apua. Loistavaa! Loistavaa! Ilmakiituri! Ovi! Kuulkaa, eikö Ziggy ole viipynyt jo aika kauan? On! Pitäisikö mennä katsomaan? Joo, Niin. kyllä kai pitäis. Joo! Tulkaa kaverit, niin mennään! Okei. Apua! Kiipeän ylös sineen paremmin. Minä olen valmis. Siinä se tulee. Pelataan palloa. Tulta! Oh! Oh! No, katsotaan pystyykö se tähän. Sportakus! Ailat! Jee, hyvä! Purjeet ylös! Varo, merirosvolaiva! Varo, ankkuria! Mistä se tuli? Ja paras lopuksi. Missä se satuilija on? Niin, missä Ziggy on? Puskutraktori! Oi, itku! Toikin vielä! Sportakus startti sporttikarkin! Oh yeah!
Voi ei. Ei, ei. Seis, ei. Lehmä on pulassa. Skeittilauta. Siki, mä tuun ihan kohta. Joo, sopii. Sporttikarkki. Sporttikarkki. Kiitti. Yes. Seis. Mitä tapahtui? Hei, auttakaa kuussa. Mä leiriin. Spartakus, oi ei! Stefani, auta! Siki, puhut sä nyt totta? Puhun! Auta! Okei. Tule! Spartakus, missä se on? Missä se on? Muuri kaatui ja se jäi alle. Oi ei. Oi ei. Kattokaa! Ihanaa! Spartakus on kunnossa! Oot sä lehmä kunnossa? Robi, lehmä! Robi, ei! Robi. No, paras kai tästä on muuta suuntaa. Auksenelikko. Hei hei! Mistä se sai voimaa nostaa muurin? Hei, kattokaa, omena. Ja palapuu. Spartakus! Vai niin se sen teki? Sigi, anteeksi, ettei me uskottu sua. Ja anteeksi. Mä en ikinä enää usko sua. Mitä? Ha? Narrasin! Bing bang, digirigidong, sanoja näin keksin kun mä tanssin. Bing bang, digirigidong, sanat voi olla mitä vaan. Juuri nyt on aika tanssiin, kun rytmin kuulen sen mukansa vie. Nyt kaikki laulaa, pomppii näin pyörähtää ja kädet yhteen hakkaa. Anna mennä vain, hausken vain, ikään olla voi. Maitoa! Mistä tuo tuli? Terveysjuoma.